No käänny. Mä sanoin käänny. Käänny nyt perkele. Noni auto, pakitetaan. Noni. Ammu, ammu. Joo, joo, joo. Mä otan nyt niitä vitun ohjuksia niinku oiskin jo. Tule tänne sieltä. Juu, ja hienosti ohi, kyllä. Vitun paskakasa. Niin, fuck ja nimenomaan. Joko tää ois ohi, saatana, mä oon ihan kuumattunut. Juu, hyvä, ei tarvi lentää itse enää metriäkään. Ihan jees toi oli, mutta vähän kuumottavampaa. Ja vielä tulee vihollisjoukko. Nyt sehän kunnostaa kopterin, kun pääsee pihalle kattoo. Jäljellä kun hanska lokero ja ratti. Vai mikä saatana ohjausputket onko. Noni, näytäs nyt se. Ja se on kun tuli terä. Otetaan CS-stäkin tuttu spurku AK. Otetaan tämmönen rumpulippallin. Let's go, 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 go. Let's do it. He's dead. Otetaan spurku AK. Vain niin, hyvä, kyllä, siis mä... Mitä tää peli oiskaan ilman, että mä kuolis vähän väliä, saatana. Perkele. Aaaaaah! Burn, motherfuck. Menny hoito. Mikä vittu siinä nyt on? Kari Grandi. Reloada. Juona saa mulle kaveri. Missä se on? Missä on flamethroweri? Näytä mulle sekin ensin. No missä se flamethroweri on, helvetti? Häh? Missä? Vittu, antaa olla, en minä jaksa saatana päättäni vaivata tommosen. Get you out. Nyt tulee joku petturuuskohtaus. Vai tuleeko? Ei tukka. We cannot let him slip through our grasp. I thought you were dead. When we were captured at the river, they brought me here. Joo, no niin, kiva. We're in charge of our own destiny now, Resda. Shake on us down. Vähän kyllä harmittaa se flamethroweri, mutta aivan sama, saatana. Paska se on kumminkin. Oi pörkkäle! Ammu! Vittu!
Vitu haulikkoina ja saatana neekerit perkeleen. No niin, lähdetään katsomaan. Granaattia. Ah, näin päästään hyvin alkuun. Joo, mä aika vaan sen latauksen kanssa. Mistä heittää näitä naatteja tällä vittu automaattisesti? En tiedä. Juu, lataa vaan, mitään kiirettä. Laitetaan tää nyt varmuksi 16 panosta, en enää pitkälle pötkitä, mutta panoksia nekin. Ai! Kick the guy's ass. Se on aina joka pelissä, näissä golfluutissa tää menee tällä. Ai! Juu, potki vaan vittu. Astetta homompia ja säkin. No! Tänä sä äijä vittu ulos! Ei vittu jos se kuole. I got you, Mason. What? You're okay. Woods on hengissä. Ei ookka. Are you okay? Voi vittu. Mason. Rezanov. Grushenko is dead. Dragov, Grushenko, Stein. All must die. For God's sake, where is the number station? All must die. All righty. You killed Kravchenko. You obliterated their base. Mason, Woods and Bowman were both killed. Your entire sound team wiped out. Only you survived, Mason. You. No one else. No niinpä. No, Reznov survived. Just you, Mason. No, no, Reznov is still with me. Since Fukuda. Niin, aivan. Toi yksi äijä oli vielä mukaan messissä. Niinpä, mitäpä siihen sanotte. After you left Kravchenko's compound in Laos after your team were killed, you went rogue. No. I wasn't rogue. I was continuing the mission. You went to Rebirth Island against orders. Why, Mason? Steiner was there! We had to kill Steiner! But Hudson and the CIA were already on their way to get Steiner at Rebirth. Why did you have to go? Dragovich, Kravchenko, Steiner. They all had to die. We wanted Steiner alive! Why did you have to kill him? Because the numbers were telling me to! Why don't you fucking understand? Numerot sen tekee. Sniper cells are on US soil. Nova 6 is weaponized. They will use it. Moscow is going dark. We are out of options. A preemptive strike on Russia is prepared. The president will authorize. For the last time, where is the number station? How many times? Steiner was at Rebirth Island. We had to kill Steiner. We? Victor Reznov? Wanted the same thing. The same. We're losing him again. Oh, God, he's back at Rebirth. Rebirth, yep. Mihinköhän jännittäviin seikkailuihin päästään taas tällä kertaa. No. Se nähdään. Vitsi, että mun tietokone on kuuma, jumalauta. Tuollahan saatana monen soijakin täällä huoneessa. Ihan
vittu kuuma toi mun tietokone. Tiedä se kuinka hyvin tuo ilmastointi tuo koneessa pelaa. Ei varmaan hirveän hyvin. Arrived with Reznov, Rebirth Island. Finally. Steiner was ours. Pelin kuulein tyyppi nyt kuole. Missä? Mä oon jossain vitun laivakontissa. Joo, joo. Еще немножко, немножко, еще давай, немножко. Молодец, молодец, давай. Stay away from me. Разгружай, Юра. Наш приказ освободить место для аппаратуры. Help me, I'm going to die. Хорош жаловаться. Грузи клетки на Папристан. Я должен проверить остаток груза. Мара, мара. Ha? Apinoita! Take the hatchet. Niinku mistä? Aa, no niin. Apinoita! Ah! Nice ass! You fucking gay monkey. Nya. Nya. sorry. Go. Томахавки. Ня. Сотрудники из уровня доступности 1 и 2. Ждут для удовлетворения. Изоляция сектора Е через 3 минуты. Мы уверены, это американцы. Да, вас понял. Я передам сообщение. Ня. Mistä toi sai osa? Nyt se mun Tomahawk jäi sinne. Mä pitäis pikkuhiljaa lähteä. Tiiäks sä? No ok, alright. Mä en oo siihen syntyä. Juu, ei nähny. Hervokaasu. Go. Ai. Nice. Very good. We are getting close, miss. We should be able to access Steiner's lab from the roof. Okay. Kukkuu. Tänä tehdään pölttö. Nyt no, tulee. Mä menen vähän niinku eellä jo. Eiku joo, okei, se tarkoitti tota. No niin, nyt on hissi ja nyt ammutaan. Okei, no. Nyä. Look at that.
Apina, pakko kokeilla. Nää. Ui saatana. Meidän täytyy suojella apinoita. Homo. Oi saatana. Ai vittu, hei. Gotcha. Koppi. Possu. Ai, mä en kuole. Ja. Tää on hyvä asia. Nopea ampua ja nopea ladata ja... No vittu! Juuri nää. Oi! Sori. Homma tiedä miehet. Mistä? Ai! Miten niin loppuu panokset kesken, hä? Trikovic's men are rounding up everyone on the island! Those no longer essential to his plans are being executed. You must hurry before they kill me too. Your game is over now, bitch. This is the end. Kill him. I know you. Borputa. You don't know what we did to you. Listen, talk to me. Your evil has claimed the lives of many good men. No longer. Yeah. Killing me will not stop Nova. I do not care about Nova. Yeah. My name is Victor Resna. And I will have my revenge. I swear to God that Perkele. Stein died. Reznov killed him right in front of me! You're lying, miss! You killed Stein. We know you did! Reznov got exactly what he wanted. Revenge. We saw the report, Mason. Victor Reznov did not kill Friedrich Steiner. Hudson saw what happened. Okay. No niin, eli nyt mä pelaan tällä toisella tiimillä. Weaver. Mason still dark. We work our way through the research facility and extract Stein. Yankee squad, we're moving. Alp squad, let's roll. No, let's roll. Huh? They've already begun to evacuate. Take out those damn RPGs. Ja hyvä kaliberi näissä. Enemy down.
Mistä? No mistäs nyt? Ammu! Ammu! No mikä vittu siellä nyt on, kun ei voi äijä kuolla? Katsotaan, kun kuumenee nopeasti tää setti. Ammu! Ammu! Vittu! Tää on hieno homma. No, pelailu saa päättyä tähän. Jatketaan myöhemmin. Mori jes. Okei, peli jatkuu siitä, mihin jäätiin viimeks. Mä en näe mitä. Oho. Noni. Jaha. Jaha. Noni. Hyvältä näyttää. No vittu räjähdä. Ja vittu siellä on niin vaikeeta, kun ei voi räjähtää. Ampukaa mut kuolijaks. Ammu! Saatanan. Vittu! Mitä vitulla tästä voi mukaan selviytyä, saatana? Vittu mikä paskapeli. Joo. Siis... En mä ymmärrä, mikä mut tässä niinku vittu tappaa? Pysy paikoillaas. Noni, ammu, ammu, ammu. Hyvä, hyvä. Looking good. Tää on paska peli. Tää on niin vitun perseestä. Noni. Tulta. Tulta. Ammu, ammu, ammu. Ammu. Aaaaaah! Ammu! Aaaaaah! Okei, jälkeen tää on säkäpeliä, miten tää voi päästä. Noni. Aipahan tää autopelleilökin tähän perkele. Yes! Checkpointti, yes! Fuck this. What the fuck? Ah! Ui vit. Let's roll, boys. Check your six. I got it. No mikä vittu? Oh, ta. No, tää. Joo. No, mä en ymmärrä mikä nyt taas on, kun pelit taas vittu lusta yhtään mihinkään. Siis ihan kun joku hakkais mua koko ajan. Ei vittu, ette varmaan ammu mua. Vähän sama juttu kuin metrossakin. Tarpeeksi ottaa osumaa, niin se on oma. Ja sitten kaasumaski hajo. Juu, ampukaa te vaan ihan omaan rauhalliseen tahtiin. Kuolee! Ok, eli toi haulikko paska.
No ne. Asia. Joo. Joo, jopa joo. Joo, just näin. Vittu, sitä alkaa ihan alusta, niin mä suutun. Oho, mutta hei, ehjä kaasunaamari. Jee, yeah. Onks tää oma? Oh. Hinaa joeks kirjoittelee siellä jotain. Luulee muodottelemansa mua ihan noin vain. Oh! What the fuck? Let's roll, boys. Jaa, nyt ei oikein kerkeä vielä vastailemaan. Oi perkele! Ai! Joo, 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 katso kyllä ne vaan osuu, hyvä, hyvä. En mä vittu osu ikinä mihinkään, mutta niin juu. Toi right, vittu. Kun en pitäis lähettää tekstiviesti kohtaakas. Takasin, back in business. Ah! No eikä niitä oo peloteltu tarpeeksi. Te ette muuhun osu saata. Ota nyt vittu se ase esillä, perkele. Joo, joo, vittu. Kyllä aika hyvin. Mikä, mä en tiedä mikä siinä on, mutta jotenkin näin pelin loppuun, niin nähän ampuu vittu sokenakin paremmin kuin normaalisti. Minkä eeltä vaan, vittu. Miten vitula ne voi osua? Okei, se on oma. Jaha, jaha. Ja tarvitsis vähän siinä päin kattoo, niin vittu mulla oli satana pää 16 osassa. Alright, alright. No ota nyt saatana se. No, no. Juu, juu. Mitä vittua? Okei, se ampuminen jätä. No niin, missä oot? Jee! Go, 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 go! Mitä nää oikein ampuu? Yes!
lataa. Ja kun mua taas hakattais, toi kuulostaa ihan siltä. Jää! Yeah. Okei, se oli oma kiitos haulikosta. Ai perkele! Juu, hienosti ohi vittu. Mene nyt sisälle, apina. Go, go, go! Päästään vaan sisälle suojaan, niin hyvä on. Ai vittu, lataa, en kuole.